jokainen meistä yksilöistä voi muuttaa omaa arkeaan kestävämmäksi. Nimittäin vuoteen 2030 mennessä suomalaisen hiilijalanjälki pitäisi saada painettua 1/4 siitä, mitä se tällä hetkellä on. Ja usein puhutaan, että ei meidän teoilla ole niin väliä, että ne on ne päättäjät tai ne yritykset, kenen pitäisi tehdä jotain, mutta tosiasiassa Suomen kaikista kasvihuonepäästöistä 68% syntyy meidän arkisista elämäntavoista. Eli sellaisista asioista kuten lentomatkoista, autolla ajamisesta, asumisesta ja kulutusvalinnoista tai lihan syönnistä. Joten tänään me keskitytään näistä 2 aika kinkkiseen ongelmaan, eli lentomatkustamiseen ja lihan syöntiin. Ja mietitään, että mitä me, jotka lennetään paljon tai syödään lihaa, voidaan oikeasti tehdä niiden päästöjen vähentämiseksi ja millä teoilla on aidosti merkitystä. Keskustelijoina meillä on tänään sekä näkemysasiantuntijoita että kokemusasiantuntijoita. Ja tämän keskustelun järjestäjätahona on Jalotus ry, joka on Keravalta lähtenyt kestävän elämän siirtymäliike. Jalotusta edustaa tänään Anna Evilä, joka on Jalotuksen perustaja. Haluatko Anna kertoa, että mitä Jalotus oikeastaan pyrkii saamaan toiminnalla aikaan? Mitä me pyritään saamaan aikaan? No me pyritään aikaan saamaan kansalaislähtöinen vihreän siirtymän vallankumous, näitä pienesti sanottuna. Eli pyritään nopeuttamaan kestävään elämäntapaan siirtymistä ja osoittamaan, miten kansalaisyhteiskunta näyttää voimansa. Me todellakin uskotaan, että yksilön teolla on väliä ja ihmiset pystyy tähän. Kaikki päättäjätkin on yksilöitä, kaikki yrittäjät on yksilöitä, kaikki keksijät on yksilöitä. Ja me ollaan nyt startattu uusi kansalaisliike käynnistetty, johon me kutsutaan 200 000 suomalaista mukaan vuoteen 2030 mennessä muuttamaan elämänsä kestäväksi. Autetaan heitä tässä asiassa. Ja miten me tämä tehdään? Keravalta käsin tosi tykin tiimin kanssa toteutetaan ja rakennetaan valtakunnallista verkostoa, nostetaan muitakin samaa aihetta tekeviä toimijoita esiin. Ja myös halutaan 3. sektorin lisäksi 4. sektorin toimijoita, paikkakuntien ja naapurustojen aktiiveja ottamaan mukaan kestävyystyöhön. Ihmisillä on valtavasti motivaatioita ja halua tehdä asioita kestävän tulevaisuuden eteen. Ja yksinä me ei tätä ei tehdä vain Suomessa. Me edustetaan globaaleja verkostoja Suomessa tämmöisen Transition Networkin kautta. Globaali toimija. Jokaisessa maassa ihmiset haluaa tehdä asioita kestävän tulevaisuuden eteen. Meillä on myös työkalu, jota ollaan rakenneltu tässä tosi pieteetillä ja kutsutaan sitä elämänjaloitustyökaluksi. Me eletään sellaisessa tilanteessa, jossa meillä on kyllä tietoa valtavat määrät. Meillä on tuotteita, palveluita, meillä on toimenpideehdotuksia, meillä on vinkkilistoja, meillä on vaikka mitä, mutta mistä me osataan valita ne kaikkien vaikuttavimmat teot. Me ollaan päätetty koostaa nämä 3 teeman alle. Ilmastoteoiksi, jossa puhutaan hiilijalanjäljestä, luontoteoiksi, jossa puhutaan sitten luontojalanjäljestä ja hyvän elämän teoiksi. Ja miksi me ollaan otettu hyvinvointi tähän mukaan? Niin meidän mielestä vain hyvinvoiva ihminen jaksaa ja haluaa tehdä sen kestävän elämäntapamuutoksen, välittää siitä elinympäristöstään myös. Ja siksi, että se on kivaa voida hyvin. No näistä 3 teemasta ihminen pääsee tekemään meidän kanssa oman elämänsä tiekartan vuoteen 2030 mennessä, johon ihminen sitten valitsee omasta lähtökohdasta käsin omaan aikatauluunsa, että missä kohtaa tätä 7 vuotta näitä tekoja toteuttaa. Ja tavoitteena on tietysti se, että päästään kestävälle tasolle näissä kaikissa 3 teemassa. Ja sen unohdin sanoa, että nuo ilmastoteothan on, josta me puhutaan tänäänkin, niin niissä on onneksi todella hyviä vinkkejä ja työkaluja jo olemassa. Ja meillä pohjautuu tämä meidän ilmastotekopalikka Sitran ja DMATin ilmastopalapeliin ja myöskin PS Lifestyle-työkaluun. Ja mikä tästä tekee erilaisen kuin muilla tämä meidän työkalu on se, että kun me ollaan keräämässä tuhansia ihmisiä tekemään tätä hommaa, niin niitä muutoksia ei tarvitse tuskailla ja tehdä itse omassa kodissaan, vaan tämä yhteisö tukee ja me ratkotaan, me muistutetaan, me opetetaan, me näytetään esimerkkiä, jotta se elämäntapamuutos on mahdollinen.
Sitä kaikkea me tehdään. Okei, vaikuttava lista. Ja tosiaan, kuten Anna mainitsi, niin tässä on taustalla aika paljon tutkimustietoa ja Sitrallakin on siinä sormensa pelissä, että tämmöistä tietoa on saatavilla. Tänään me tullaan näyttää teille aika konkreettisia lukujakin siitä, että no mikä muutos sillä esimerkiksi on, jos sä vaihdat sen sun Thaimaan lennon Malagan lentoon tai teet jonkun pienen asian siellä elämässä, niin mikä se vaikutus konkreettisesti on, koska välillä näistä liikkuu aika hähmästäkin tietoa. Joten nämä luvut, mitä me tänään esitellään, niin niistä on vastuussa Henna Kurki Sitralta, joka kehittää yksilöiden elämäntapatestiä Sitralla, ja hän on vastuussa näistä päästölukemista, joita te tuutte tänään näkemään. Haluatko Henna kertoa vähän tarkemmin, että mihin nämä luvut pohjautuu? Joo, ehdottomasti. Ehkä hyvä lähteä siitä, että nämä perustuu siis Sitran uudistettuun elämäntapatestiin, ja sieltä sitten sitä kautta, kun kohta kuullaan tarinoita ja saadaan sen jälkeen erilaisia jalanjälkiä ja tekoja, niin ne perustuu just sitä kautta, että ensin kysytään noin alle 30 kysymystä ihmiseltä, minkä jälkeen hän saa arvion hänen hiilanjäljestään, minkä jälkeen me tarjotaan sitten tekoja käyttäjälle, mistä tällä teosta hän voi päättää, että tämän verran hän haluaa ottaa jalanjäljestään pois. Ja sen jälkeen voi tehdä suunnitelma, että se on tavallaan tämä meidän uudistettu elämäntapatesti pähkinänkuoressa, ja sitä 8 Euroopan maassa sitten otetaan käyttöön nyt syksyllä. Ja ehkä mikä on tärkeää muistaa nyt, kun näytetään lukuja, niin nämä on aina yleensä ottaen parhaita arvauksia, mitä kaikki hiilenjälkilaskurit on. Eli koska me kysytään pienistä kysymyksiä, niin nämä perustuu aika paljon keskiarvoihin ja mallinnuksiin. Mutta sitä tärkeämpää onkin ehkä just saada se iso kuva. Eli mitkä tavallaan on ne kipukohdat siellä, mutta ehkä just enemmän, että mitkä on ne mahdollisuudet, mitä ihminen voi tavallaan muuttaa elämäntavassaan, ehkä just kohti sitä hyvää ja kestävää elämää. Yes. Eli tänään me ratkotaan 2 tosielämän tapausta, joissa yksilöiden pitäisi vähentää hiilipäästöjä merkityksellisillä tavoilla. Ja meillä on lisäksi täällä lavalla apuna kokemusasiantuntijoita. Heidi Kalmari, joka on Talven ystävien ilmastoliike Protect Our Wintersin puheenjohtaja, ja lisäksi Lauri Helle Jalotukselta, joka pääsee lavalle hieman myöhemmin. Ja he kertoo ihan oman elämänsä kautta siitä, että miten he on onnistuneet esimerkiksi vähentämään omaa lentämistään tai lihansyöntiään ilman, että se tuntuu ankeudelta tai kärsimykseltä. Niin kuullaan mielellään myös teidän näkemyksiä siitä. Ja samalla mä kehotan jokaista yleisössä miettimään, että onko jotain tapoja, miten te lähtisitte ratkomaan näitä kinkkisiä keissejä, joita te tuutte kuulemaan, tai kenties onko jotain, mitä te voisitte poimia sinne omaan elämäänne. Käydään läpi meidän ensimmäinen ratkottava tarina. Minna, 42 vuotta, asuu pääkaupunkiseudulla paritalossa 2 lapsen ja puolison kanssa. Perheessä on bensiiniauto, jolla Minna käy töissä, ja autolla viedään lapsia harrastuksiin ja hoidetaan ruokaostokset sekä viikonloppuhuvit. Minna autoilee viikossa noin 200 kilometriä. Minnan paras ystävä asuu Tukholmassa ja hän käy tapaamassa ystävänsä kerran vuodesta. Lisäksi Minnan puolison sisko perheinen asuu Berliinissä ja he käy tapaamassa näitäkin kerran vuodessa. Perhe matkustaa myös syksyisin lomamatkalle Bangkokiin. Minnalle kertyy lentotunteja vuodessa noin 30. Perheellä on lisäksi suvulta peritty kesämökki Joensuussa, jossa he viettää muun osan kesästä. Kesämökille on ajomatkaa 440 kilometriä ja matkaa ajetaan omalla autolla. Vuodessa Minnalle kertyy ajokilometrejä noin 14 000. Ja koska lapset tykkää risteilyistä, perhe käy myös Tukholman risteilyllä ja kerran kesässä Tallinnassa virkistäytymässä. Eli tässä on meidän lähtötilanne. Ja sitten jos me katsotaan Minnan koostettua hiilijalanjälkeä, niin siellä näyttäisi olevan 14 986 kilogrammaa hiilidioksidipäästöjä. Jos me puretaan tätä vielä niille eri elämän osa-alueille niin, että se näkyy vähän selkeämmin, niin siellä huomaa aika selkeästi, että toi liikkuminen, eli toi liila-alue, on aika isossa roolissa Minnan kokonaispäästöissä. Joten nyt olisi aika lähteä ratkomaan tätä Minnan tilannetta. Mitä mieltä sä oot, Henna? Onko tämä kuinka huolestuttava tämä Minnan tilanne? No, en tiedä onko huolestuttava, mutta on paljon ehkä muutoskohtia, mihin voi lähteä vaikuttamaan. Kuten nähdään tuolta, niin liikkuminen vie aika ison osan potista. Eli se tulee just siitä, koska Minna kulkee bensiiniautolla sekä lentää kohtuu paljon. Eli näissä on ehkä ne Minnan tärkeimmät aspektit, mihin Minna pystyy vaikuttamaan ja mitä voidaan nyt tarkastella kohta enemmän. Joo. Miten Anna sä lähtisit ratkomaan tätä Minnan tilannetta? Jos katsotaan ihan tämmöisten niin kuin miinusmerkkien valossa, niin
minkälaisilla teoilla olisi aidosti väliä? No, tässä tietysti tavoitellaan sitä 2500 tonnin hiilijalanjäljen suuruutta, niin tarttuisin isoihin juttuihin tietysti ensin. Minnalle ehkä aika radikaali ehdotus tämä, että lopeta lentäminen kokonaan. Kuinka moni on valmis siihen? Mutta sillä on isot vaikutukset. No, entäs jos vaihtaa sen kaukomatkan sinne Bangkokiin, niin tekeekin sen Euroopassa mantereen sisäisen, eli lyhyemmän lennon. Sillä on iso vaikutus. Ja valitsee siis suoria lentoja ja 2 lennon sijaan. Tai vaihtaa sen koko Bangkokin matkan siihen, että tekeekin sen reissun kotonaan. Niin näillä on merkityksiä. Tietysti täysin lopettaminen on se suuri vaikutus. Niin, eli jo pelkästään niin kuin yhdenkin pitkän lomalennon muuttamisella, siitä luopumisella, niin saa aika merkittävänkin muutoksen aikaiseksi. Kyllä, ja mä itse ajattelen, että voi myös niin kuin lentää harvemmin, silläkin on vaikutusta. Eli voiko ajatella, että jos ihminen lähtee, niin tekisikin vaikka pidempiä matkoja sen sijaan, että tekee monta lyhyttä matkaa, niin viikonloppuja, niin viipyisikin sitten siellä yhdessä paikassa vaikka sen 3 viikkoa, jos siihen on mahdollista? Kyllä. No Heidi, sä oot nyt tästä porukasta se, joka on tehnyt aika radikaaleja muutoksia omassa matkustamisessa jo. Mitä sä oot ollut jo vuosia, jopa 10 vuotta leikannut omia lentopäästöjä, niin kuinka vaikeaa se on käytännössä ollut? Joo, varmaan siitä, sanotaanko vuodesta 2009 asti on ollut tosi tietoinen lentämisen päästöistä ja ilmastovaikutuksista, ja jo silloin aloin tehdä sellaisia periaatepäätöksiä, että rupean vähentämään lentämistä. Varmaan ensimmäinen vähennyskohde oli se, että päätin, että kotimaassa Suomessa en lennä enää omalla rahalla. Se oma rahalla lisäys oli se, että jos nyt joskus kävisi niin, että työn puolesta olisi joskus vähän niin kuin pakko, toki aina siinäkin toivon aina, että voin vaikuttaa itse siihen, mutta ehkä tähän aikaväliin on 2 korkeintaan kotimaan lentoa osunut, ja se oli aika helppo päätös, sanoisin näin, että vaikka perheen kanssa tosi paljon Lapissa käydään, niin se on ollut aivan systemaattinen valinta, että autolla tai junalla mennään, eikä siinä ollut sinänsä mitään vaikeaa itse asiassa. Ehkä sitten isompia kysymyksiä on sitten nämä tietyt ulkomaan reissut, ja mun perheessä meilläkin on nyt 2 teini-ikäistä, ja tokihan heille haluaisi maailmaa näyttää, niin siinä sitten aina välillä tulee semmoisia kinkkisiä kysymyksiä, että miten löytyy se tasapaino, että kun itse on totta kai elänyt omassa nuoruudessaan ja aikuisielläkin semmoisen elämän, että on päässyt näkemään maailmaa ja on maailma avartunut, ja uskon, että tavallaan niiden kokemusten myötä onkin näin tiedostava ja ehkä vastuuntuntoinen ja havahtunut tekemään tällaisia valintoja, niin toki haluaisi tarjota lapsillekin niitä kokemuksia, mutta ehkä se tasapainon löytyminen on siinä, että nyt vaan sit miettii tosi tarkkaan, että ne varmasti on ne reissut tavallaan sen lentomatkan arvoisia. Onko joku tärkeä asennemuutos, minkä sä oot joutunut tekemään siinä, että jos sulle ehdotetaan vaikka viikonloppumatkaa jonnekin ja sitten tekisi vähän niin kuin mieli lähteen, niin mikä se sun ajatusprosessi silloin on? Mulla on varmaan 2 asiaa, mitä mä mietin. Ensinnäkin tietysti on käynyt niin, että totta kai kun asiaa on seurannut tosi paljon ja on hyvin tietoinen niistä lentämisen päästöistä, niin mulla on aika vahva motivaatio siihen, eli tavallaan vaikea tehdä sellaisia niin kuin hätiköityjä päätöksiä joidenkin lentojen suhteen, ja tavallaan ehkä ennemmin rakentavasti, että jos tarjoaisi viikonloppureissua vaikkapa, no tämä nyt vaikka kärjistetty esimerkiksi vaikka polttareihin, niin mun mielestä pidän aivan turhuutena, että onko sellaista asiaa varten pakko lentää muualle, vai voidaanko se tehdä jotain niin kuin kotimaassa tai ystävien kanssa vietettyä aikaa, niin tuoko se lisäarvoa siihen vaikkapa kaveriviikonloppuun, että me lennähdetään jonnekin Euroopan pääkaupunkiin, vaikka se olisi halpaa versus siihen, että me voitaisiin tehdä kotimaassa joku kiva reissu, koska tärkeintä todennäköisesti siinä on se yhdessäolo eikä se tietty kohde. Eli tavallaan motivaatio on korkealla, mutta sitten ehkä toinen musta semmoinen itselle aika merkittävä oivallus tai asennemuutos on ollut se, että en ajattele enää, että loma on yhtä kuin matka. Ja se on musta ehkä semmoinen normi, mitä vastaan mä taistelen, ja haluan myös jotenkin tuoda esillekin sitä, että me ollaan ehkä päästy sellaiseen
meillä on matkustaminen on ollut halpaa, edullista, ja yleensä se on se ensimmäinen kysymys, että jos loma on koittamassa, oli se sitten syysloma, joululoma, kesäloma tai mikä vaan, niin on melkein oletus, että kysytään, että no, mihin matka tai minne on reissussa. Ja mä itse ajattelen niin, että vapaa-ajan vietto ei aina tarkoita matkaa, vaan ehkä mä mietin, että mitä mä ylipäätään sieltä vapaa-ajalta haluan ja miten mä voin viettää sitä, että jos mä kaipaan lepoa, niin mun ei tarvitse lennähtää Kreikkaan nukkumaan, vaan mä voin sitten miettiä sitä niin kuin lepoa kotimaassa jollain tapaa. Ja sitten se matkustaminen, tavallaan rima nousee siihen, että mä todella haluan juuri sinne kohteeseen tekemään jotain tiettyä, jos mä sinne päätän sitten lähteä. Mä heittäisin ehkä tämän kysymyksen teille kaikille, että miten ihminen voi määrittää, mikä on turhaa lentämistä? Heidi, onko sinulla tähän valmis vastaus? Tuo on aika hyvä kysymys, ja mä luulen, että jokaisella ihmisellä tulee kuitenkin vähän se omanlaisensa vastaus tuohon, koska se, mikä vaikka minulle on turhaa, ei välttämättä ole jollekin toiselle ihmiselle turhaa, mutta päällimmäisenä mä karsin vähän, niin kuin aiemminkin sanoisin, tavallaan just semmoiset, niin kuin, että jos se matkan tarkoitus just on vaikka kavereiden kanssa yhdessäolo, niin se ei edellytä lentämistä tai joku shoppausmatka tai muu. Semmoinen vähän niin kuin, että ei lennetä tavan vuoksi ollenkaan, vaan oikeastaan sit silleen, niin kuin tosi silleen harkittuun tarkoitukseen. Ja sitten niin kuin miettiä, että mitä sieltä reissulta haluaa, että onko se lentäminen ja se paikka, tuoko se siihen just sen tärkeä lisäarvo, vai voiko se sama asia onnistua tavallaan muilla tavoin yhtä kivasti. Entäs Anna? Joo, mä sanoisin ehkä samaa, että silloin se on turhaa, jos sen saman elämyksen voi saada maata pitkin tai pyöräillen kohteeseen, niin silloin mä näkisin, että lentäminen on turhaa. Suomalaisethan lentää niin kuin maapallon kansalaisista tosi paljon, että meille se on muodostunut jotenkin, tietysti ehkä säätilastakin riippuu, mutta semmoinen, niin kuin, että etelän kohde on lomaa, mutta välttämättä sitten muunlaiset kohteet ei ole. Niin. Kyllä mä oon todennut, että sen elämyksen riippumatossa voi saada lähempänäkin. Entäs Henna, onko sulla vinkkiä? No joo, ehkä se, että lähtee katsomaan yleensä ottaen kriittisesti sitä, että minne matkustaa, paljon matkustaa. Ja ehkä siitä, että myöskin, että mikä motivoi matkustamaan, onko se perheen kanssa se yhdessäoloaika, vai se just se lepääminen ja nukkuminen ja saa uutta energiaa arkeen. Ja miten ehkä just nämä motivaattorit, miten sä voit sen saavuttaa myöskin, jos sä matkustaisit vaikka maata pitkin jonnekin. Että ehkä sen motivaation avulla pystyy etsimään erilaisia keinoja matkustaa, mitkä on myös kestävämpiä, mutta sä samalla saat itselle siitä jotain. Ja se on sellainen matka, niin kuin sun näköinen matka ehkä. No jos me palataan Minnan tarinaan ja siihen, että jos Minna sitten kuitenkin päättää, että hän ei aio lopettaa lentämistä ja pitää nämä elämäntavat, mitkä hänellä on matkustamisen suhteen, niin onko sitten mitään tehtävissä hänen päästöilleen vai onko sitten tilanne, että no heitä hanskat tiskiin ja älä edes yritä ja ilmasto sauhuaa vapaasti. Et pystytäänkö me tekemään jotain kuitenkin silloin, jos se lentopäästökuorma on korkea? Henna, mitä sanot? Siis todellakin meillä on paljon eri mahdollisuuksia, mitä voi tehdä. Toki parhaassa tilanteessa vaikuttaa molempiin, eli lähdetään pohtimaan sitä liikkumista eri aspekteilta, sitä lentämistä, mutta myös esimerkiksi sitä autoilua, mikä oli Minnalla ehkä se toinen iso tekijä tuossa hiilenjäljen suuruudessa. Niin siellä on taas myös sama luovu lentämisestä, no luovu autosta. Siinä otetaan huomioon se, että ihminen myöskin esimerkiksi Minnalla on just tämä mökki, minne pitää matkustaa, niin että on tämä tietty määrä kilometrejä, mitä mennään autolla, se voi olla vaikka vuokra-auto. Että se on laskettu tuohon mukaan, tuohon päästöpottiin. Sitten on erilaisia mahdollisuuksia, että mitä jos vaihtaa sähköautoon, tai mitä jos vaihtaa bioetanolla kulkevaan autoon. Että on niin kuin eri mahdollisuuksia, ehkä tuossa bioetanolikin, että ei tarvitse vaihtaa autoa välttämättä edes, että sä voit vaihtaa sen bioetanolla kulkevaan. Niin, eli siis tavallisen bensiinillä kulkevan auton voi muuttaa bioetanolilla kulkevaksi autoksi ilman, että tarvitsee vaihtaa koko autoa. Joo. Ei välttämättä kaikkia autoja, mutta kannattaa tarkistaa, se on mahdollista ja se kannattaa katsoa tämäkin kortti. No joo. Mitäs Anna sä ehdottaisit, että mistä Minnan kannattaisi lähteä liikkeelle nyt, kun hän miettii, että no, mistä hän lähtee hakemaan niitä päästösäästöjä? No mä ainakin ihan ensi alkuun täytyy sanoa, että onnellinen tästä kysymyksen asettelusta, koska sehän kertoo, että Minna haluaa tehdä jotain
ja miten hän voisi käynnistää tämän kestävään elämäntapaan siirtymisensä, niin käyttäisin tässä sitä tiekartta-ajattelua. Meillä on maailmanlaajuisia tavoitteita siinä, että me ollaan kestävällä tasolla 2030, eli siihen on 7 vuotta, jos lasken oikein. Eli ei tarvitse tehdä kaikkea heti nyt. Minna voi laittaa kaikki ja pienemmätkin teot, mitä tässä on esitelty, niin aikajanalle ja aloittaa ehkä jostain muusta kuin siitä, että karsii lentämisen kokonaan pois. Koska se saattaa olla niin raju päätös, että perhe ja Minna toteaa, että kestävä elämäntapa ei ole meille ja lamaantuu sen asian kanssa. Eli vähitellen pienillä teoilla, silleen mä oon itsekin tehnyt. Vähitellen ottanut selvää vaikka ruokavalioon liittyvistä asioista, liikkumiseen liittyvistä asioista, tehnyt niitä. Ja ajan kuluessa ymmärrys on kasvanut, mikä on iso vaikutteista ja mikä vaikuttaa vain vähän, miltä se musta tuntuu, onko se vaikeaa, mitä mun kaverit sanoo, perhe sanoo. Ja olen päätynyt siihen pisteeseen esimerkiksi itse, jossa en ajatellut 6 vuotta sitten olevani, kun kävin vuosittain surffaamassa lentäen, niin nyt mä oon siinä tilanteessa, että se ei tunnukaan pahalta, jos mä käyn vaikka 4 vuoden välein surffaamassa lentäen, koska mun asenne on muuttunut siinä tiekarttaani toteuttaessa vähitellen. Niin suosittelen Minnalle tiekartan tekemistä kyllä vahvasti. Niin, se on helpottava ajatus, että kaikki ei tarvitse tehdä ensi viikolla, vaan on vuosia, voi tehdä semmoisen pidemmän aikavälin suunnitelman. Siinähän voi käydä niinkin, että tämä maailma meidän ympärillä, päätökset, säädökset, laitteet, innovaatiot kehittyy siinä matkan varrella ja se muuttuu yhä helpommaksi se kestävä elämäntapamuutos. Heidillä oli lisättävää. Niin ylipäätään mä ajattelen, että semmoinen suunnitelmallisuus on tosi suuri avain tähän kestävään elämäntapaan. Eli jos matkojakin ajattelee pidemmällä tähtäimellä, kun sille ei tarttuu nopeasti siihen niin kuin mahdollisuuteen tai tehdään sellaisia pikapyrähdyksiä, pikapäätöksiä, pikaratkaisuja, niin päädytään tavallaan sellainen kestävämpään elämäntapaan, että pikkasen semmoista suunnitelmallisuutta, että reissujakin voi suunnitella vaikkapa seuraavaksi 5 vuodeksi ennemmin kuin mennään aina vaan niin kuin lomasta lomaan, niin siinä tavallaan pelkästään siinä niin kuin perspektiivin muutoksessa yhtäkkiä huomaa, että pystyy tekemään niitä valintoja karsimaan ja muuta, että semmoinen aika niin kuin todella yksinkertainen, mutta ajatusmallin muutos voi vaikuttaa jo siihen. Hei, kiitos teille kolmikko. Me siirrytään nyt tässä keskustelussa seuraavaan aiheeseen, joten pysykää yleisöpaikoillaan ja nyt hypätään melkein yhtä kinkkiseen ongelmaan, nimittäin lihansyönti versus kasvissyönti ja mitä siinä välissä on. Kiitos Heidi, annetaan aplodit meidän ratkaisijoille ja toivotetaan tervetulleeksi Lauri, joka hyppää meidän keskusteluun mukaan uudeksi kokemusasiantuntijaksi. Hypätään saman tien meidän seuraavaan keissiin. Eli hyvästellään myös Minna ja lähdetään eteenpäin. Seuraavaksi meillä on tapaus Pekka. Hän on 38 vuotta, asuu Pohjois-Suomessa yksin. Hän syö lihaa ja maitotuotteita joka aterialla. Pekka treenaa salilla liki päivittäin ja pelaa salibändiä 2 kertaa viikossa. Saadakseen energiaa liikkumiseen hän syö 2 isoa ateriaa päivässä, aamiaisen, välipalan ja iltapalan sekä proteiinilisiä treenien jälkeen. Hän ei ole erityisen kiinnostunut kasvisruuasta eikä usko lihankorvikkeisiin, koska ne tuntuu teollisilta ja makukokemus ei vastaa lihaista verrokkia. Kukaan Pekan ystävistä ei ole kasvissyöjä. Lisäksi hän juo myös 6 kuppia maitokahvia päivässä. Pekka asuu 64 rivitaloasunnossa, jossa on oma piha. Talo on rakennettu 1980-luvulla, asunto lämpiää tavallisella kaukolämmöllä ja Pekka on kilpailuttanut sähkösopimuksekseen ekosähkön. Kodissa on sauna, jota Pekka lämmittää 2 kertaa viikossa ja talvisin hän laittaa lämmityksen nupit kaakkoon, koska hän haluaa pysyä lämpimänä. Pekalle kertyy suihkuaikaa viikossa noin 60 minuuttia. Eli näiden tietojen pohjalta, mikä Pekalle on laskettu hänen hiilijalanjälkensä, joka on hieman alhaisempi kuin Minnan, kuten huomataan. Että jos Minna oli siellä 14 000 ympyröissä, niin Pekka on siitä 2 tonnia alempana. Jos mennään vähän syvemmälle vielä näihin Pekan lukuihin, niin siellä on sitten vähän tasaisempi piirakka. Joo. Eli jos Pekka pitäisi nyt lähteä tästä muuttamaan
omaa elämäntapaansa ja lähtee vähän muuttamaan erityisesti ruokavalioon, niin minkälaisilla muutoksilla sit aidosti olisi väliä? Mitä, Anna, sanot näistä luvuista, mitä me nähdään nyt seinällä? Joo, Pekan hiilijalanjälkihän on myös aika kaukana siitä 2,5 tavoitteesta ja saa tässä ajan hetkessä ollakin. Mutta jos lähdetään ruokapiirakan osaa pienentämään, niin silloinhan on monia mahdollisuuksia. Tietysti isoin hiilijalanjälki on eläinperäisissä tuotteissa. Ja siellä isoin teko olisi se, että siirtyisi vegaaniksi. Ja jälleen kerran en usko, että Pekka en niin tarkkaa Pekkaa tunne, että olisi heti huomenna valmis vaihtamaan vegaaniksi, mutta sielläkin on tasoja. Mä oon itse noin 78% vegaani, ja saan kutsua itseäni mielestäni vegaaniksi siltikin. Tai voi pitää vegaanipäiviä. Sama pätee tähän kasvissyöntiin, jossa ehkä sitten maitotuotteet on kuitenkin vielä mukana. Vaikutus on vähän pienempi, mutta ei tarvitse suinpäin siirtyä kasvissyöjäksi, voi valita niitä päiviä tai lihattomia päiviä. Ihan miten itse motivoituu ja oppii sen asian parhaiten. Niin näille lähtisin. Osa vegaanina tai osa kasvisruokailijana pienentämään sitä hiilijalanjälkeä. Mitä Henna sä sanot siitä, että onko tämä Pekan tilanne niin kuin aika lähellä semmoista keskivertosuomalaisen lihan kulutusta vai onko se korkeampi vai pienempi? Joo, no Pekka kuluttaa keskivertosuomalaista enemmän eläinperäisiä tuotteita. Että se nähdään tuosta alusta ja Pekka sanoikin, että häntä ei motivoi niin sanotusti kasvisruokaan siirtyminen ja hän tykkää kuluttaa eläinperäisiä tuotteita. Eli ehdottomasti vastaus on kyllä, hänellä on keskivertosuomalaista isompi sitten jalanjälki just ruokategoriassa sekä myös yleisessä jalanjäljessä. Eli keskivertosuomalaisen hiilijalanjälki on 9700. Että se on vähän siitä päälle sitten. Eli leikkaamisen varaa olisi? Joo, ehdottomasti on, joo. No Lauri, sä kun oot kokenut tämmöisen siirtymän lihansyönnistä kohti kasvispainotteisempaa ruokavaliota, niin onko se sun mielestä ollut iso uhraus mausta tai nautinnosta? No ei se mitenkään iso uhraus ole ollut. Et alkuun se oli silleen hankalampaa, kun otti niinku uusia raaka-aineita käyttöön ja sitten kyllä se kasvisruoan valmistaminen ainakin mun mielestä se vaatii vähän enemmän efforttia kuin se, että laitat pihvin pannulle ja suolat ja pippurit ja that's it. Mutta kyllä siihen sitten aika nopeasti pääsee jyvälle ja oppii niinku tekee hyvän makuisia ruokia ja oikeastaan siitä tulee niinku sit myös sitä onnistumisen fiilistä, että jes mä sain tämän tofun vihdoinkin maistumaan hyvältä. Kyllä tämä onnistuu. Mikä on sun tofu-reseptin salaisuus? No, mä oon noudattanut sitä, että se prässätään eka kuivaksi ja sitten pahdetaan pannulla ja sitten vasta lisätään se öljy ja mausteet sinne, niin siitä tulee aika hyvä. Eli tofu-prässi, vink vink. Sun kaveripiirissä ei myöskään käsittääkseni ole pelkästään kasvissyöjiä, joten sä joudut tekemään näitä valintoja myös niin kuin sosiaalisissa yhteisöissä, missä muut syö lihaa, niin mitä sä viet sinne kavereiden kanssa vietettyä iltaa, jos muut vie makkaraa ja pihvejä? No mä vien samanlaista, mutta kasvispainotteista ruokaa oikeastaan. Ja en mä nyt tosiaan, mä en ole 100% vegaani, että mulla ei ole sinänsä ongelmaa, että jos mulle joskus tarjotaan, mä niin pyrin olemaan itse ostamatta eläinperäisiä kaupasta, mutta jos sitä on tarjolla, niin kyllä mä sitä voin syödä, että se ei ole mulle niin iso ongelma. Mutta aika lailla samanlaisia tuotteita, syödään hampurilaisia ja kasvismakkaroita ja ynnä muuta, että hyvin onnistuu. Tuleeko siitä kuittailua kavereilta tai oletko saanut vaikutettua heidän mielipiteisiinsä jotenkin? No, mä oon kyllä huomannut, että jos ei itse niin jeesustele sillä omalla ruokavaliolla tai niin syyllistä muita heidän lihansyönnistä, vaan että syö sitä, mitä itse syö ja antaa muiden syödä, mitä syö, niin ei siitä silleen tule kuittailua ja jopa niin kuin ihan avoimesti lihapääkaverinikin ovat suostuneet maistamaan kasvistuotteita, että se ei ole ollut silleen mikään ongelma. Ja noin niin kuin yleisestikin, että se, että jos nykypäivänä alkaa jollekin kuittailemaan siitä, että sä syöt kasviksia, oot sä tyhmä, niin mä en ihan hirveästi anna sille painoarvoa. Onko teillä muilla jotain tämmöisiä vastaavia kokemuksia? Anna, sä sanoit, että sä oot kans melkein niin kuin vegaaniksi siirtynyt, niin tuntuuko se jotenkin luopumiselta tai vaikeammalta tai jotenkin teolliselta syödä niitä
kasviskorvikkeita tai lihankorvikkeita, anteeksi? No mä oon siirtynyt vegaaniksi lähinnä. Usein puhutaan tietysti, että on vaikea siirtyä vegaaniksi ja muuten, jos paljon allergioita. Mulla on paljon allergioita, mutta osin ne allergiat auttaa mua siinä vegaaniudessa. En voi syödä maitoa esimerkiksi. Niin mä oon siirtynyt siitä kohti näin. Ja sitten se mun reilu 20% siellä, niin mä syön niin sanottua roskakalaa, luonnonkalaa, semmoista, joka mielestäni on eräänlainen luontoteko sitten, kun rehevöityneistä vesistöistä syödään esimerkiksi särkeä. Ja on mahdollista syödä kasvisruokaa myös hyvin teollisen makusta. Osa niistä mukalihatuotteista, ne on ihan hirveitä. Ei että jos tarjoaa jollekin ensimmäistä kertaa jotain lihankorviketuotetta ja se onkin paha, niin sen täytyy aina niin kuin kylmää sydäntä, että nyt se kokemus hänellä meni ihan pieleen, kun näitä on hyviäkin. Ja sitten tietysti pavut ja siemenet ynnä muut, niin ne ei ole ollenkaan teollisia. Ja niitä löytyy myös kyllä suomalaisiakin, että härkäpapu on ihan ykkönen tässä gameissa. Henna, me puhuttiin tuossa aiemmin siitä, että välillä saattaa ajatella, että se kaukaa tuotu linssi on ilmastokuormittavampi kuin se läheltä tuotu nauta. Niin mitä mieltä sä oot tästä argumentista, että onko se kotimainen aina se niinku parempi vaihtoehto kuin sit se kauempaa tuotu vegevaihtoehto? Joo. No ehkä tässä kannattaa huomioon se, että ei oleta, että kuluttaja, kansalainen selvittää itse kaikki asiat tarkasti, että mistä tämä on tuotu yleensä ottaen, mutta ehkä että se sääntö ei ole, että lähellä tuotettu on automaattisesti kestävämpää. Eli on tärkeää tarkistella kriittisesti just, että mitä tuotetaan, missä tuotetaan, mikä se on, mitä tuotetaan. Niin jos on esimerkiksi lehmänlihaa, niin se ei automaattisesti tarkoita, että se on ekologisempaa juuri kuin se linssi, joka tulee jostain muualta. Tämä on ehkä sellainen asia, mitä pitää harkita myöskin omassa kuluttamisessa. Myöskin esimerkiksi siirtyminen vegaaniksi. Siinä ei oleta, että se nyt pelkästään lähituotettua ruokaa Suomesta, vaan siihen on laskettu mukaan myöskin muita ruokavalioita, mitä se tavallaan tuodaan Suomeen, koska me ei ole omavaraisia. Eli se logistiikkakustannus ilmastolle ei välttämättä aina ole se pahin kustannus ilmastolle. Niin, että se vaihtelee todella paljon, että se ei ole suoraan siihen suuntaan. Joo. No, mennään Pekan tarinassa eteenpäin ja siirrytään taas siihen kysymykseen, että jos Pekka sitten kuitenkin päättää jatkaa entiseen malliin ja ei halua tehdä minkäänlaisia muutoksia tähän ruokavalioonsa, niin pystyykö hän leikkaamaan jollain tapaa omia päästöjään, jolla olisi aidosti merkitystä? Joo. Mitäs sanoo Henna? Todellakin pystyy leikkaamaan, eli varsinkin jos Pekalla nyt tämä motivaatio ei vielä riitä ainakaan täysin, että Pekkahan voisi vaihtaa maitokahvinsa tähän, vaikka vaihtaa sen kahvin kauramaitoon, tämmöisiä pienempiä muutoksia, jos ei vielä halua tähän kasvisruokaan täysin siirtyä, mutta sitten voidaan myös miettiä, koska Pekalla on myöskin todella tasapainoisesti jaoteltu eri kategoriin hänen tavallaan hiilijalanjälkensä, niin vähän ehkä lähteä tähän asumiskategoriaan tarkemmin. Ja täältä löytyy myöskin erilaisia vaihtoehtoja, esimerkiksi tämä ryhdy energian tuottavaksi, eli aurinkopaneeleja asentaa, tai sitten ottaa käyttöön maalämmön. Ja tässä otetaan huomioon myöskin, että siinä on ne alkuinvestoinnit, mutta maksavat itse takaisin myöhemmin. Ja totta kai pitää olla luvat kunnossa sitten. Ja sitten ehkä tuossa yksi mahdollisuus on myös, että Pekalla oli aika paljon neliömetriä itselleen, hän asuu yksin. Niin voisi pohtia, että jos hän on muuttamassa, niin pitäisikö esimerkiksi muuttaa pienempää asuntoa. Ja tässä on otettu huomioon, että se olisi noin 34 metriä per henkilö, ja siitä tulee se vähennys. Eli on aika monia pieniä muutoksia, mutta jos meidän pitäisi, kun välillä musta tuntuu, että hirveän helposti puhutaan vaikka, että lentomatkustaminen versus vaikka muovipakettien kierrätys, että ikään kuin ne olisi samalla sivulla siinä valinnoissa, niin onko kuitenkin semmoisia valintoja, jotka on selkeästi niitä isoja, merkittäviä, millä saa ison määrän niitä päästöjä leikattua, jotka kaikkien olisi hyvä tietää? Millä alueilla ne muutokset on kaikkein merkittävimpiä, jos haluaa aidosti muuttaa omia elämäntapojaan? No esimerkiksi meidän elämäntapatestissähän se on niin kuin ruoka, liikkuminen, tavarat ja palvelut.
ja sitten siinä asuminen myös mukana. Eli ne on tavallaan, miten me ollaan jaetultu, ja ne tavallaan kattaa myöskin koko elämän isolta osia, ja sieltä lähdetään muuttamaan. Ja me ollaan tänään esitelty näitä isoja tekoja, ja meillä siinä uudistu elämäntapatestissä on 100 tekoa, noin tulee, mistä voi valita, että mistä haluaisi pienentää. Ja ehkä jos otetaan huomioon, että on isoja tekoja, mihin vaikuttaa, mutta on myös pienempiä tekoja, mitkä vaikuttaa, ja niistä voidaan lähteä käyntiin. Eli niistä tavallaan pienistä virroista voi kasvaa se joki. Eli tavallaan ei tarvitse pelkästään lannistua, että mä en voi ryhtyä energiantuottajaksi, mitä mä teen, vaan on myös eri vaihtoehtoja, mitä voi sitten löytää sieltä väliltä. Varmaan kaikkein tärkeintä on se motivaatio, että mistä löytää sen motivaation, että onko se niin kuin ilmaston pilaantuminen tarpeeksi käsin kosketeltava motivaatio meille ihmisille, jotka usein ajatellaan aika lyhytjänteisesti ja niitä meidän hyvin, hyvin arkisia tekoja. Mistä sä, Lauri, esimerkiksi olet löytänyt motivaation siihen, että sä aloit muuttaa sun ruokavaliota? No omista itsekkäistä syistäni, eli omasta hyvinvoinnistani. Et mä koin, että niin kuin kasvisruoalla mulla on virkeämpi fiilis, parempi fiilis, niin kuin terveellisempi olo ylipäätään, mulla on enemmän energiaa. Ja sitten se ehkä se toinen syy on tietysti luonto ja ympäristö, että mulle tulee hyvä mieli siitä, jos mä syön niin kuin ekologisemmin. Ja mun kohdalla sit kolmanneksi on sit noi eettiset syyt. Tietysti lihantuotannossa ei ole kaikki ihan hirveän kestävällä tasolla. Monillehan se on se niin kuin ensimmäinen syy aloittaa, mutta mun kohdalla se menee niin kuin tuossa järjestyksessä ja tavallaan lopputulos on sama, niin silleen noi on kaikki ihan hyviä motivaattoreita mun mielestä. Mites sä, Anna, sä autat aloituksella monia siirtymään niin kuin kestävämpiin elämäntapoihin. Mistä se motivaatio kaivetaan yleensä sun kokemuksen mukaan? Mä oon jo 20 vuotta todella tuskallisen selkeästi tiennyt, mihin tämä on menossa, mihin meidän ilmastonmuutos on kehittymässä ja mitä meidän luonnossa tapahtuu. Mä oon välillä masentunut siitä aivan täysin ja todennut, että mä en pysty tekemään mitään. Sitten kun mä sain lapsia, niin mulle tuli sellainen olo, että voinko mä mitenkään perustella heille, että vaikka mä tiesin, missä asioissa me ei toimita oikein, niin mä en tehnyt siltikään mitään. Ja se on mulle niin syvä, tärkeä oma motivaattori siitä, että mä haluan toimia. Ja mä haluan toimia, koska mulla on keinot ja kokemusta siitä, miten mukavia, hyvin toimivia yhteisöjä rakennetaan, niin se on mun keino, se kansalaisyhteiskunnan kautta toimiminen. Jollakin se on yritystoiminta, jollakin se on tutkinta- ja kehityspuoli, niin mä haluan käyttää sitä. Enkä mä tiedä tällä hetkellä, että mitä muuta yhtä tärkeää mä voisin ajallani tehdä, kuin se, että yritän innostaa ja auttaa ja kerätä tiimin kokoon, joka auttaa tässä muutoksessa. Se on mun motivaattori. Ja mä haluan ehdottomasti olla sen tässä kaikessa, en passiivinen ongelman osa, vaan todella kirkasotsainen ratkaisija, vaikka tiedänkin, että isoja muutoksia täytyy tapahtua, eikä se tapahdu mun kotiosoitteessa kaikki. Lauri, sulla oli joku lisäys. Niin mä voisin vielä tuohon asumiseen liittyen kommentoida, että itsekin omakotiasujana toi energian kulutus on mullakin se kaikkein suurin asumiskustannus, niin musta siinä on ihan hyvä motivaattori toi raha. Että niin vähentämällä omaa energiakulutustaan tai tekemällä omavaraisia valintoja aurinkopaneeleita tai muuttamalla lämmitysjärjestelmää yleensä pienentää sitä, niin se on musta ihan ok sekin. Et oma hyvinvointi ja raha, ne on hyviä motivaattoreita, jotka luulisi aika montaa kiinnostavan. Joo, on ihan mukavaa maksaa biokaasusta paljon vähemmän kuin bensasta esimerkiksi. Se tuntuu ihan hyvältä. Mä palaisin vielä tuohon alussa tekemääni nostoon siitä, että kun usein jotenkin meille ehkä kerrotaan sitä viestiä, että ne on ne yritykset ja ne on ne päättäjät, keneltä meidän pitää penätä ratkaisuja, ja tämä on osa totuutta ehdottomasti, mutta mitä te sanotte heille, jotka ikään kuin irtisanoutuu siitä omasta vastuusta, koska jonkun muun pitäisi tehdä niitä isompia päätöksiä, joilla on isompi merkitys? Mitä sanot, Anna?
No se muu, jonka pitäisi tehdä ne päätökset, jos ei se tee niitä päätöksiä kotonaan, jos ei se valitse ympäristön, luonnon, ilmaston kannalta oikeita asioita, jos ei se ymmärrä sitä kokonaisuusmaailmaa, mitä siihen liittyy, niin miten se voi tehdä sen päätöksen siellä töissään, jos ei se ole sen asian takana. Kyllähän me omilla arvoilla työtäkin tehdään. Niin mun mielestä joka ikinen meistä on se muu, joka tekee jossain jotain kotinsa lisäksi. Niin totta hitossa sillä on merkitystä. Näin mä näen. Ja sitten just nyt tässä maailmanajassa, kun meidän vähän jähmeät valtapäätösrakenteet liikkuu hitaasti siihen suuntaan, mihin me halutaan, että ne liikkuu, niin meillä ihmisillä, meillä yksilöillä on se mahdollisuus, että me ollaan ketteriä muuttajia. Me voidaan muuttaa asiat oikeasti vaikka tänään. Se Pekkakin voi päättää, että se tästä päivästä lähtien en syö enää lihaa. Se on niin kuin mahdollinen päätös. Niin mitä enemmän me tehdään näitä päätöksiä nyt, kun vielä nämä elinolosuhteet on sellaiset hyvät meille, niin sitä parempi. Että me niinku että me ei kukaan haluta nähdä sitä katastrofia, mikä syntyy, jos me ei tehdä nyt mitään. Eli me ollaan hyviä toimimaan ihmiskuntuna kriiseissä, mutta tätä kriisiä me ei haluta nähdä. Me halutaan ennaltaehkäistä se. Lauri. Joo, mä olin tuossa pari tuntia sitten kuuntelemassa tuossa vähän matkan päässä keskustelua, missä Arto O. Salonen sanoi musta aika hyvin sen, että jos ihminen kokee, että millään mitä mä teen ei ole mitään merkitystä tässä niin kuin yhteiskunnassa tai Suomessa tai maailmassa tai edes niin kuin itse omassa elämässä, niin silloinhan sun elämästä tulee sellaista, että millään ei ole mitään merkitystä, niin miksi kukaan haluaisi elää sellaista elämää, millä ei ole mitään merkitystä? Siksi on hyvä uskoa, että niillä omilla pienillä valinnoillakin voi olla hyvinkin paljon merkitystä. Tämä on hyvä argumentti päättää meidän keskustelu. Kiitos teille. Ja Anna, miten Jaloituksen toiminta jatkuu? Onko sulla joku viesti meidän yleisölle, miten pääsee mukaan tai miten voi jotenkin osallistua? No meillä on tässä nyt tämä valtava valtakunnallinen globaali muutos käsillä, kun liike käynnistetään, niin totta kai me etsitään rahoittajia, niin kuin kaikki muutkin toimijat. Jos tiedätte rahoittajan, olette rahoittaja semmoinen, johon meidän missio sopii, me voitaisiin tehdä yhdessä töitä, niin ottakaa ehdottomasti yhteyttä. Ja sitten se, että me kaikki yksilöt, ihmiset päästään tähän mukaan, me yritetään tehdä mahdollisimman nopeasti valmiiksi meidän elämänjaloitustyökalu, ja siihen pääsee sitten mukaan osallistumaan ja tekemään niitä tiekarttojaan. Ja tietenkin yhteistöitä tehdään mielellään Sitran kanssa, POVin kanssa, kaikkien kanssa, koska me tehdään tätä asiaa yhteiseen maaliin. Niin viestiä vaan suoraan mulle. Selvä. Laittakaa viestiä ja lähtekää miettimään myös, mikä olisi semmoinen pienikin ilmastoteko, jonka jokainen teistä voisi tehdä vaikka tänään tai huomenna. Kiitos yleisö ja kiitos meidän ratkaisijoille.